Tässä podcastissa kutsun itseni Suomen kiinnostavimpien ravintoloitsijoiden pöytiin ja pääsemme keskustelemaan ruuasta, bisneksestä sekä ravintola-alan polttavista aiheista. Rikastuuko ravintolabisneksellä? Mikä on kriitikkojen rooli ravintola-alalla? Entä onko somevaikuttajan vierailu ravintolassa lottovoitto vai painajainen? Tervetuloa pöytään. Mä olen Dani Hänninen ja tänään meillä on varattuna pöytä 2. Mulla on suu täynnä kröösittä. Ei se mitään. Mä annan sun rauhassa syödä. Tää on meidän oma tekemisistä. Tämä. Täällä tehdään kaikki itse. Täällä on varmaan joku laminointikonekin. Meillä on siis leipurit tuo Kinassa. Niin. Ja siellä on laminointikone, kyllä. No niin. Hei, mahtavaa. Nyt ollaan pöytä 2 podcastin parissa ja mulla on täällä vieraana ehkä Suomen arvostetuin keittiömestari Hans Välimäki. Kiitos. Arvostettu kuulostaa siltä, että voisitko lähteä eläkkeelle. Ei missään nimessä, vaikka meillä jonkunnäköinen ehkä ikäero saattaa olla. Mutta mitäs yleisesti? Mitäs kuuluu ravintola-alalla? No, sanotaan näin, että on ollut tämmöinen vaihteleva, vaihderikas vuosi, että 25 mä otan kanssa, etkä vedä kilistelemättä noin. Kippis. Kippis, eli otetaan vähän kuovaa tässä. Ollut vaihderikas vuosi, että meillä alkuvuosi oli tammi, helmi, maalis oli jostain syystä, oli todella siis viikonloppujen lukuun ottamatta semmoista vajaata, jopa hiljaista jossain vaiheessa ja ruvettiin miettimään, muistui tuo 2008 vuoden alku mieleen, että silloin oli, muistan kun meillä oli Dominikki silloin ja sitten oltiin totuttu siihen, että meillä oli kuitenkin mökki täynnä niin kuin lounalla illalla ja sitten yhtäkkiä ei ollut ketään, oli tämä finanssikriisi. Ja sitten oltiin sitten tammikuun kärvisteltyä, sitten helmikuussa ruvettiin katsoa pankkitiliä, tai mä katsoin ja mä sanoin jollekin, että ei saamari, että jos tämä jatkuu vielä kuukauden tai puolitoista, niin meillä on rahat loppu, että sitten tämä työ ei pysty enempää, että meillä on kuitenkin aika monen staaki silloin ja muuta. Ja Savoista soitettiin meille joku keskiviikko torstai-ilta silloin helmikuussa 2008, niin sitten kysyi, että onko meillä asiakkaita ja me sanottiin, että joo, että meillä on kaksi henkeä. Niin ne sanoi, että lähettäkää toinen meille, ollaan tasoissa. Et meillä oli silloin semmoinen, tehtiin Savon kanssa yhteistyötä sillä, että siellä kävi Henksa meillä syömässä ja sitten me käytiin Savoissa syömässä ja tämmöinen, vähän niin kuin vaihdettiin ajatuksia siinä, kun oltiin periaatteessa samassa korttelissa. Ja nyt oli vähän samanlaista, ei nyt ollut niin hiljasta tietenkään, mutta oli vähän samanlaisia tuntemuksia tämän vuoden alussa. No sitten meillä oli tuo alkukesä oli taas tosi hyvä. Ja sitten heinäkuu. Mutta sitten elosyys, miksi elokakin, niin mun mielestä meni vähän sillä niin kuin osattiin odottaa. Että se oli oikeastaan ensimmäinen vaihe tänä vuonna, milloin mentiin ehkä sinne päin, mutta ollut sellainen vaihteleva vaiherikas vuosi meidän vinkkelistä kyllä. Niin ja siis kyllä niin kuin, jos miettii tätäkin vuotta, paljon on tapahtunut ja siis koko ajan tapahtuu maailmalla ja kaikkea muuta ja sehän vaikuttaa paljon ravintoloihin. No täällä varsinkin jo Suomessa, että en tiedä miten se teillä näkyy, mutta musta tuntuu, että tai tuossa kun verrataan aina, ja minusta on hyväkin verrata, että nyt se on vähän niin kuin unohtunut, ehkä tarkoituksellisistakin syistä, että miten niin kuin aikaisemmin niin kuin Suomi halusi vertaantuakin Ruotsia esimerkiksi Tanskan kanssa ehkä enemmän nyt sitten kuin Norja on vähän niin kuin ulkona meidän liigasta, öljy- ja kalarahoineen. Niin ja pelataan vähän eri liigassa. Me ollaan kyllä todellakin jo, niin se, että ollaan aina verrattu itsemme niihin, niin nyt se vertailu on loppunut. Tai ei haluta enää vertailla, mutta se, että mä olin esimerkiksi pari viikkoa sitten Tukholmassa, niin oli syysloma siellä, ja mä pyörin siellä keskustassa, ja kun mä pääsin sinne, se oli lounasaikaa suunnilleen. Ja mä katsoin, että onko tännekin tullut Helsingin tauti, että ei täällä ole ketään keskustassa, ei ole ketään missään. Ja sitten mä kuulin jostain, että täällä on syysloma, mutta okei, ei se mitään. Sitten mentiin Verholms Fiskiin, missä mä en ole koskaan käynyt, siis tämmöinen vanhempien ihmisten ravintola, sanotaan näin. Ihan sairaan hyvä ruoka, sairaan hyvä palvelu. Ja se oli ihan täynnä. Ja sitten me mentiin siitä käymään drinkillä jossain iltapäivällä sitten sillä, että työaika oli jo loppunut, me oltiin työreissulla siellä. Niin kuin meidän ruotsalaisten kollegoiden kanssa, johonkin baari, mihin ne vinkkasi, ihan täynnä. Ja sitten me tajusin, että me oltiin keskiviikkoiltana, mentiin tähän, sanon nyt, kello tämä nimestä, mikä sen kaverin nimi on toi? Öhmanin Kimi. Kim Öhman, jolla on se nimessä, ja sitten Farangin siellä. Niin me käytiin sitten siinä nimeksessä ja ne heitti meidät tulos, kun me mentiin vähän liian aikaisin sinne, että ei mahtunut keskiviikkoehtoona, että tulkaa sitten, kun teillä on varasto. Okei, me yritettiin baariin, mutta se baarikin oli aika pieni. Mentiin Farangiin, niin ihan täynnä. Ja sitten niin kaikki oli siis täynnä. Ja mä näin tuossa eilen Wikströmin Akua ihan sattumoisia. Se sukkuloi kanssa näitä pohjoismaisia pääkaupunkeja. Ihan siis siellä niin kuin meihemi.
Joo. Ja täällä jotenkin nyt niin kuin pidetään liekkiä vähän liian pienellä. Onko Niin. teillä näkynyt tämmöistä? No siis on näkynyt tietyllä tavalla just se, ja sitten mähän kävin Pariisissa tuossa viikonloppuna, ja siis jutellut just kollegoiden kanssa paljon siitä, että miten niin kuin muissa vaikka pohjoismaisissa pääkaupungeissa, miten sitä väkeä edelleen riittää. Tukholmassa baarit, kaikki ravintolat niin kuin tupaten täynnä, että siellä jengi kuluttaa spontaanisti, se raha liikkuu ravintolaan. Pariisi, siellä käytiin useammassa ravintolassa, ja ei sinne, niin kuin, kun sinne ei mahu, niin kuin, jos ei sulla ole varausta tai muuta. Just näin. Puhuttiin, niin kuin, oltiin perjantai-lounaalla tai sitten maanantaina illalla. Et se oikeastaan niin kuin, ajasta tai päivästä riippumatta, niin se on täynnä. Niin sitten, ja olihan meilläkin siis tämmöinen meininki ennen koronaa silloin, että mä en nyt haluaisi koronaa syyttää, mutta niin 2019-2018 mun mielestä oli semmoista samanlaista, oli semmoista hyvää fibaa ja sitten niin kuin raflaa vaikka tuli, niin ne oli täynnä ja niissä käytiin. Ja sitten mä muistan, kun mä sanoin jollekin, kun rupesi tiistai, että maanantai tulee sillä, että okei, nyt tää rupeaa näyttää Euroopalta. Jep. Niin ehkä sellaista pientä eurooppalaisuutta, spontaaniutta kaivattaisiin, koska siis sehän on ihan äärettömän tosiasia tuossa, kun kaupungin kävelee, niin kyllä tuo keskusta on aika tyhjä. Niin, mutta nyt sun pitää muistaa esimerkiksi tämän, kun nyt on perjantai, kun tätäkin kuvataan, niin perjantai, tämä on aika rauhallinen päiväsaikaa. Maanantai, aika rauhallinen. Jep, se on aivan totta. Ja sitten suomalaiset kuitenkin haluaa syödä yleensä perjantai, lauantai, 7 aikaa. Just näin. Silloin ravintolat. Suomi syö 7 silloin, joo. Aina. Kyllä. Ja viikonloppuisin nimenomaan. Just näin. Mutta mitä tossakin vähän puitiin sitä, että sähän oot tehnyt, kuinka kauan sä oot ollut alalla? Mä olen 16-vuotiaasta asti, että mä oon 55, niin laske siitä. Nopealla matikalla, niin vähän liian 39 vuotta, joo. Niin. Ja mun matikka ei niin hyvä. Joo. Mä oon kuitenkin 15 vuotta ollut, eli aika lailla alle puolet jopa siitä. Joo. Ja sitten kyllä mulla on ne Välimäen kokkikirjat edelleen siitä kirjahyllystä. Niin mitäs sitten, sulla on tällä hetkellä 4 ravintolaa? Joo, ja yksi on niinku ulos vuokrattuna tällä hetkellä. Että katsotaan nyt sitten, että tuleeko meillä kaupat joskus vai pidetäänkö me se tässä, mutta joo, se on meidän edelleen kyllä. Kyllä. Missä kohtaa sä perustit oman? Sulla oli Chef Dominic aikoinaan. No se oli mun ensimmäinen oma, joo. Mä perustin rohkeasti 27-vuotiaana perustin toiminimen ja siihen aikaan oli vielä semmoinen sääntö, että pitikö silloin olla muutamat tuhat markkaa, silloin elettiin markka-aikaa, sulla piti olla, oliko se joku 8000 markkaa, ja nykyrahassa joku tommoinen 1 200–1 300 euroa, mutta ehkä se voidaan kääntää niin kuin jopa jossain määrin, ei nyt ihan suoraan ehkä 8000 euroa, mutta se on kuitenkin aika merkittävä summa, että jos ajatellaan, liiksot oli vähän erilaisia silloin, että jos perustin niin kuin osakeyhtiö, niin se oli mulla vähän aikaa siinä esteenä, mutta sitten 2000 vuonna, kun tuli se tilaisuus, niin sitten mä ostin ton Dominicin ja sitten se oli mun ensimmäinen osakeyhtiö. Ja siitä lähtien yrittäjänä. Ollut yrittäjänä ja biisissä. Biisissä joo pääosin ja tykkään olla. Mä oon huomannut, että nykypäivänä mä tykkään tehdä tai olla nimenomaan niin kuin tuo luukuttaminenkaan ehkä välttämättä enää se juttu. Ei se oikeastaan rehellisesti ole koskaan ollutkaan. Se on ehkä tylsin homma. Niin, että mä tykkään olla sitten niinku jossain runtaamassa, että se on paljon hauskempaa. Ja kyllä mä tykkään siitä. Mitäs sitten, tuosta käynyt Pirunkaan, mäkin olen ollut sen verran pieni jo sillä, mä oon kuitenkin 2011-2013 tullut vasta sitten. Että 2013 eikö Dominikki mennyt sitten? Joo, me me tehtiin 2012, tehtiin kaikkia vähän sellaisia pieniä muutoksia, mitkä nyt ei sillä näkynyt ulospäin. Me odotettiin se 13 opas silloin, että meillä kävi siis, me 2012 tilattiin esimerkiksi semmoinen kaveri kuin Derek Bulmer. Ja se oli aikanaan niin kuin ton Euroopan Guidein, Michelinin tämmöinen päätarkastaja, joka sitten, jos nyt voi sanoa tarkastajasta on päätarkastaja, mutta se yleensä kun Bulmer tuli paikalle, Euroopan Guideilla oli silloin oma päätarkastaja, se oli Derek Bulmer. Ja silloin kun Derek tuli paikalle, niin jokaiselle dirissä tai sitten se tiesi hyvää. Niin jompikumpi. Joo, ja mä olin tavannut hänet muutaman kerran, ja ne oli silloin mun mielestä paljon avoimempi kuin nykyään. Esimerkiksi silloin, kun me 2006, kun me muutettiin toi vanha pikkudomppa tuohon uuteen, niin se remontti viivästyi silloin aika lailla, ja sitten me oltiin kerrottu Misukalle, että me avataan se elokuussa 2006, ja
Ja tarkastajat tuli sitten siinä elosyyskuun vaihteessa tietysti katsoa uutta lukaalia. Se, mikä oli unohtunut matkalta, oli, että mä en ollut kertonut, että tämä on niinku myöhästynyt. Ja ovas vähän rupesi painaa päälle. Ja sieltä tuli tarkastaja ja sitten se tuli sinne sisälle. Ja sitten oli sillain ensin, kun me yritettiin sitten siinä kohtaa, oli taas vähän niin kuin tämmöinen finanssiongelma, niin sitten se tuli siihen kysyä multa, että miksi me myydään lounasta 29 eurolla niin kuin menyytä. Ja mä sanoin, että me saadaan myydä sitä ihan millä hinnalla vaan, ettei se ole teidän asia. Otettiin siis pikku fightti. Sitten se sen jälkeen sanoi, että vies mut siihen teidän tulevaan lokaatioon. Me mentiin siihen ja sitten katsoin, se näytti ihan oikeasti, niin kuin, että se on ihan pommi jäljellä. Niin kuin, että ei tule koskaan valmis. Sitten kysyi, että milloin tämä valmistuu. Mä sanoin, että no, tämä pitäisi olla valmis niin kuin 6 viikon päästä. Sitten se katsoo siinä, että it's never gonna happen. Ei se tapahtuu. Ja mä sanoin, tulee, täällä ala muurehditti. Se jos tämäkään ei ole sun ongelma. Kyllä se tulee, että mulla loppuu massi taas ennen sitä. Niin. Koska sehän on hauskinta, koska vaikka niinku ennen avajaispäivää, se edellinen päivä, se ravintola näyttää yleensä siltä, että se ei ole aukeamassa niinku siis vielä pari viikon sisään. No, meillä oli siis semmoisia, niinku, ei siellä ollut sähköä, se piuhat roikkuu ja se oli ihan hirveä, semmoinen ihan keskeräinen. No, mutta sellainen. Huomenna auki. Niin, anyway, se valmistui, kun se valmistui, niin siitä 4 päivää niin Bulmer istui salissa silloin ja sitten se söi siinä ja sitten se söi ja sitten mä kävin kysyyn, että miltä maistui, niin se sanoi, että no, miksi tuommoista kysyt? Ja sitten se lähti menemään, että oliko tuo nyt hyvä vai huono? Hyvä vai huono, niin. No anyway, niin silloin kun se oli jäänyt eläkkeelle, sitten me kysyttiin vaan silloin 2012, kun me tiedettiin, että se tekee konsultihommia, niin me lennätettiin se poikansa kanssa tänne ja sitten söi meillä lounaan ja illallisen ja antoi meille niin kuin Michelin siis arvion siitä. Ja me oltiin niin kuin hänen mielestään, että meillä oli pari hutia ollut siinä. Meillä se menu oli liian pitkä. Siinä oli 3 hutia. Siinä oli varmaan parikymmentä ruokalajia, mistä sanoi, että nämä ei olisi ollut 3. Että ne olisi ollut 2, mutta ei 3. Jos haluaa 3, niin pitää kaikki olla 3. No, diipadaapaa ehkä, mutta sitten me katsottiin 2013 se opas ja sitten kun se oli 2 edelleen, niin mä sanoin, että tämä oli tässä. Joo. Niin, koska sitten varmaan haettiin sitä 3 kuitenkin. No haettiin siihen ja sitten no okei, me ehkä luovutettiin aika sitten 2 vuotta myöhemmin, oliko se vuotta myöhemmin, niin sitten maailma sai 3 ja oliko maailma yksin ensin 3, vai se olisi Keräniemi silloin heti 3. Ei muista Keräniemi sai. Niin, Joo. Ja sitten Franzeni sai vuotta 2 myöhemmin. Niin, kyllä. Joo. Niin, toi tähtihomma kuitenkin nykyään, tai nyt on ollut paljon tapetilla myöskin se, että paljon aukeaa viinibaareja ja paljon aukeaa bistroja ja onko fine dining niin sanotusti kuollut, mutta onko se niin kuin, jos puhutaan niin kuin rahasta ihan oikeastaan suoraan, niin onko sellainen fine diningin ravintolan pyörittäminen, onko se kannattavaa niin missään kohtaa oikeastaan? No Franzeni väittää Tukholmassa ja mä itse asiassa uskon sitä, että mä tiedän jonkun verran siitä taustoista, että mä uskon, että se on niin hierottu se homma. Mutta voin se olla, että se on menemättä mitenkään syvälle. Mä en ota siihen sen kummemmin kantaa, että on niitä, sanotaan mieluummin näin päin, että niitä on muutamia varmaan semmoisia yksiköitä, jotka tekee rahaa. Esimerkiksi toi Alinea, joka nyt menetti ilmeisesti 3 tähtensä, mä näin siis semmoisen, mä seuraan semmoista janaria tuolla YouTubessa. Mikä tämä kaverin nimi, joka käy syömässä? Katoksesta ikinä semmoinen. Se on mun mielestä unkarilainen. Niitä aika paljon, mutta No ihan sama. No, se oli käynyt syömässä ja se, mä ehkä palasin, jos mä muistan sen. Seuraat tosi tarkkaan. Niin, joo, todella tarkkaan. Niin, se oli käynyt Alineassa ja ne teki siis ihan jäätävän serviisimäärän. Musta oli nykyään 7 päivää viikossa auki ja ne teki siis siis semmoinen ihan money making machine. Siinäkään ei ole vikaa. Mutta mä luulen, että siinä on ollut taloudelliset syyt ja jostain syystä Misukka on nyt päättänyt niinku rankasta siitäkin. Mutta lähtökohtaisesti mä sanon, että 9% niistä ei tee kyllä rahaa, että ne tekee tappioa ja siksi niillä on niinku mesenaatit taustalla. Ja en mä tiedä siis se, että niinku säkin oot varmaan huomannut vai mitä, että kun pyörittelee tommosia bistroja, niin periaatteessa samat raaka-aineet, mutta sä saat leikkiä paljon enemmän. Niin, se on ihan totta. Ja siis kyllähän eihän se niinku ravintola kulurakenne on muutenkin, se on hyvin elävä ja periaatteessa kyllä ne niinku prosessit ja kaikki niinku kulut sen takana on niinku hyvin hiottavissa ja saadaan ne niinku hyvin tarkkaa matikkaa laskettua, mutta sitten bistrossa se antaa paljon vapautta ja totta kai se volyymi on hyvin erilainen. Kauas sä oot ollut yrittäjänä? Mä oon ollut... lisätä lämpenee tässä. Joo, lämpenee. Mä oon ollut
6 vuotta. Mä aloin eka niin kuin yksityisyrittäjä ja sen jälkeen sitten hyppäsin tuohon, avattiin Vellamo, mitäs siitä on, reilu 4 vuotta. Joo. Ja sitten se oli niin kuin mun ensimmäinen ravintola. Joo. Sitten sen jälkeen tuli 305 ja sitten tuli toi Bulli. Bullin mä otin siitä vähän osuutta ja nyt avattiin Esmesi. Joo. Niin sanotaan, että ei vielä niin pitkä ura, mutta... Ei silloin väliä, mutta mä kysyn vielä toisen kysymyksen. Onko sä ollut tyytyväinen siihen, että sä oot ollut yrittäjä? Kaipaat sä niin kuin hihnalle niin sanotusti? Ei, kyllä mä joka päivä itse asiassa herään aamulla miettien sitä, että kyllä tämä on ehkä se mun juttu. Vittu mikä virhe. Joo, että voispa niin palaa ajasta taaksepäin ja kumittaa kaiken, mitä on tehnyt ja jatkaa vaan siellä jossain biisissä. Niin. Mutta ei, kyllä mä väitän, että kyllä sitä kun itsellä tekee ja sitten tietyllä tavalla kuitenkin se intohimo on niin vahva tälläkin alalla, niin kyllä se niin kuin joka päivä pääsee vähän kikkailemaan tuonne maailmalle ja joka päivä taklata niitä kaikki erikoisia juttuja. Niin onko sulla ollut ikinä mitään vastoinkäymisiä? Semmoisia, niin että sä oot kerrankin herännyt aamulla sillä, että ei saamari, että miksi mä tein noin? No siis valehtelisin, jos väittäisin, ettei olisi. Ja se on ehkä viikoittaista myöskin. Ne on sellaiset pienet jutut, mitä lähtee miettimään, että okei, nyt on laskettu ehkä katteet niin kuin ihan pisi jotain, että miten tämä tulos vaan näyttää tältä, mutta ei niin kuin mitään sellaisia isoja kompastumisia. Ehkä ne on enemmän niin kuin infran puolesta sellaisia. Niin, mutta sehän kuuluu lajiin. Niin, että se on niin kuin, niitä nyt tulee aina. Ja, niin, sulla on muutama ravintola tässä keskustassa, niin kun sulla on yksi paikka laukee, niin toinen laukee ja kolmas laukee. Ja se menee yleensä sillä niin kuin yksi laukee. Ketjutus. Joo, ketjutus. Joo. Ja sitten se on yleensä hauskin tuossa, me ollaan naurettu myös paljon sitä, että sitten kun sulla on ne liisikeittiöt ja sitten kun se 3 vuotta tulee täyteen, nyt on niin kuin kaikki maksettu, mutta sitten ne kaikki lahoaa. Sitten se odottaa uudet liiset. Mutta it is what it is. Kyllä niin sä voi sanoa kokemuksesta, että kyllä ei ne turhaan ole 2 vuoden takuuteen. Kyllä se aika monesta laitteesta, jos on varsinkin koimalla käyttänyt, sieltä hajoaa jotain ihan niin kuin radikaalia osia, että odottavat, että ei saatana, tästä menee kohta kuumpeen, niin sitten jää kahva käteen. Mutta niin, ehkä ne on enemmän niin kuin sellaisia. Mutta sitten, miksi mä kysyn, mä keskeytin, miksi mä kysyin on siis se, että onhan sinne, aina hehkutetaan, miten siistiä on olla niin kuin yrittäjä, mutta onhan siinä niin kuin ne downsideit on siis semmoisia, että ollaan puhuttu tuosta paljon, että kun meilläkin on kavereita varmaan molemmilla, jotka on nyt sitten mennyt konkkaan. Ja se on Suomessa jotenkin semmoinen, että kun joku menee konkkaan, että se on niin kuin semmoinen, että se on niin kuin punainen vaate. Niin, tai joku häpeä. Niin. Ja mä oon niin kuin eri mieltä siitä, mutta siis se, että kyllä silloin kun se tulee se kunnon downside, että oli meilläkin silloin Dominikin aikaa joskus, just vaikka finanssikriisi ja sen jälkeen tuli sitä rapaa niskaan niin kuin lehdistöltä, milloin oltiin tehty mitäkin ja sitten nykypäivänä suuri osa, mä oltais varmaan niin kuin raastuvassa niistä syytöksistä, mutta sitten se oli vaan niin kuin pakko kestää, eikä mä en siis ruikuta, mutta se, että tavallaan se downside on sitä, että kun sä epäonnistut, sä oot aika yksi ja se helposti unohtuu se, että joo, sit kun sä oot täällä, niin kaikki on, että vitsi, se on kingi, mutta kaikki haluaisi tulla sun paikalle. Joo, eikö niin? Mutta ketään ei kiinnosta se matka sinne, mitä sä oot tehnyt, vaan kaikki haluaisi suoraan sinne. Niin kuin ne haluaisi pomppaa. Niin, sen välivaiheen yli. Ja sitten kun sä tuut sieltä alas, niin sit sä oot ihan yksin. Joo. Vähän niin kuin ne karttaa sua. Joo, ja sitten unohdetaan vaan. Jep. Joo. Joo, toi on ihan totta. Ja sitten nykypäivänä, nyt kun paljon on vaikka mennyt konkkaan ja tullut niin kuin lokaa, ja ehkä myöskin se uutisointi on ollut hyvin sellaista tietyllä tavalla negatiivista. Erittäin negatiivista, joo. Josta voisi antaa, niin kuin, siitä voisi puhua myös 3 varttia, koska kuitenkin tehdään, me jotka tehdään tällä hetkellä niin kuin, tätä alaa ja tätä pyristellään täällä. Niin. Mun mielestä hyvä pointti oli se, että jos mietitään vaikka, että tuossa on varmaan paljon isompiakin yrityksiä liikevaihdollisesti ja henkilöstön kannalta, semmoisia niin keskikokoisia yrityksiä, niin harvoin niistä puhutaan, että Repan putki ja piippu meni nyt, se meni konkkaan. Niin. Ja sitten 20 levyseppä hitsaajaa ja muuta tämmöistä ansiokasta niin kuin alan ammattilaista, niin sai sitten niin kuin totta kai lähteä siitä, kun ei ole enää rahaa maksaa. Mutta sulla menee tommonen niin kuin muutama ihmisen työllistävä ravintola, niin taas Helsingissä meni iso otsikko, että taas Helsingissä. Että... Niin ja sitten siitä revitään vielä paljon kaikkea taustaa ja sitten sitä puidaan niin kuin monta kuukautta. Kyllä, just näin. Se on kyllä raju. Mutta mitäs koet sä, kun sulla on ollut kuitenkin ravintoloita oikeastaan koko 2000-luku,
tähän On asti. ollut, joo, kyllä. Niin, Joo. koet sä, että se on muuttunut niin kuin radikaalisti nyt? Jos puhutaan, että sä oot nyt viimeisenä vuosina avannut näitä, ja sitten et verrattuna siihen markka-aikaan nimenomaan. No se aika nopeasti kyllä muuttui euroksi, mä nyt niin vanha, mutta on aika vanha, mutta siis onhan se muuttunut paljon, että silloin kun mä olin päällikkönä Kallen Kruunussa vähän aikaa, se avattiin muistaakseni 96, ehkä ish, niin siihen aikaan niin ei oikeasti stadissa ollut semmoisissa, täällä oli näitä klassikkoravintoloita toki mitä on edelleen, mutta ei ollut sitten semmoisia niin kuin nuorten kykyjen ravintoloita juurikaan. Se oli ensimmäinen paikka oikeastaan silloin semmoinen, missä niin kuin nuori kyky, eli mä olin silloin se, niin kuin sä oot nyt semmoinen young talent, joka sitten meni siihen askarteleen ja sitten se herätti median huomioon ja sitten oltiin siinä semmoinen pikkuinen huone. Ja siitä muutama vuosi eteenpäin onhan tässä tapahtunut paljon. Ja mun mielestä se on niin kuin todella kiva nähdä, että vaikka uutisoidaan, että Helsingissä on ravintoloita paljon tai Suomessa on paljon ravintoloita, mutta se, että tulee niin kuin tätä uutta sukupolvea siihen ja esimerkiksi niin kuin mun lapset, niin no okei, ne on siis kasvanut ravintolassa kirjaimellisesti, että ne on pyörinyt, mutta mikä mun mielestä siistiä, että ne käy paljon ravintoloissa, eikä pelkästään siis meidän ravintoloissa, vaan mun mielestä ne on käynyt sun ravintoloissa ja ne on käynyt muissa ravintoloissa ja esimerkiksi nyt tämä mun nuorempi poika, kun se on nyt alkanut seurustelemaan, niin ne käy niin kuin säännöllisesti syömässä jossain. Joo. Ja sillä tavalla, että ne vaihtaa niin kuin eri mestoja. Ja tämä kaveri on kuitenkin 19. Että se on niin kuin silleen... pirun siistiä. Niin. Ja siis sehän on maailmalla. Että toki ne katsoo, mitä niin kuin samaikäiset tekee maailmalla. Niin. Sitähän ei näkynyt silloin, kun me oltiin. Että... Niin, ja silloin ei välttämättä ollut nuorilla varaa tietyllä tavalla. Tai että se raha käytettiin ehkä jonkin muuhun. Tämä on muuten hyvä, hauska puheenaihe sillä, kun me puhutaan nyt siitä, että miten porukka käyttää jatkossa rahaa, niin mä olin Helsingin matkailusäätiön kokouksessa tuossa muutaman päivän sitten, ja siellä puhuttiin niin kuin tästä, että pitäisi saada aktivoitua ihmisiä enemmän käymään niin kuin ravintoloissa ja keskustassa, niin mä sanoin, että hei, ei meillä ole mitään huolta, että nämä nykyiset 20, 10 vuotta odotetaan, niin sitten niillä on riittävästi massia, että ne tulee käyttää, niitä ei jännitä. Että ne on mieluummin raflassa kuin kotona. Ja, se on niin kuin, ja mä luulen, että se on, niin kuin, se on pysyväinen ilmiö. Että se on 10 vuotta, niin tämä game on muuttunut, mutta tästä 10 vuotta kuulostaa elikautiselta. Jep, niin kuulostaa, koska siinä tapahtuu niin pirusta asioita. Kyllä. Mutta kyllä mä uskon, että se tästä lähtee. Joo, kyllä mäkin uskon. Ja kyllä se niin kuin koko ajan huomaa sen, että se periaatteessa se väki tietyllä tavalla nuorenee ja sitten se kulutustottumukset on ihan erilaiset. Kyllä. Ja sitten, mutta tietyllä tavalla on myös huomannut sen, että nykyään ei esimerkiksi alkoholi kulutetaan ihan samalla tavalla. Joo, ei. Sehän vaikuttaa myös siihen niin ravintolan loppulaskuun suuresti. Harmi. Joo, good old days. Jengi veti kunnon lärvit. Miksei jengi ryyppää. Niin, kyllä. Mutta mitä sitten, kun monesti puhutaan myös sitä, että ravintolan pyörittäminen, onko se niinku kannattavaa, onko se niinku business, tai että nyt puhutaan niinku paljon vaikka hintojen noususta, ja että jengi puhuu paljon sitä, että ravintola käyminen tai ravintolassa syöminen on niin kallista, että sehän menee kaikki Hanssin taskuun, tietysti se raha. Totta kai. Mutta meneekö se ihan oikeasti? Meneekö se mun taskuun? Niin, meneekö se sun taskuun? Siinä on muutama välipuolella. Niin. ei ole näkynyt, mutta Niin. Et mistä se käytännössä koostuu se, niin kuin, vaikka sen lohiannoksen hinta, mikä tuolla on? Et mitä kaikkea pitää ottaa huomioon, koska eihän jengi tiedä, että me maksetaan ihan hyvin. Pitäisikö se nyt tehdä tämmöinen niin lyhyt kalkulaatio siitä, että kertomus siis... Kyllä siinä, niin kuin sanotaan näin, palkathan on noussut ihan oikeasti, että tuossa kun en mä halunnut hirveästi mainostaa sitä kenellekään, enkä nytkään mainosta, ihan täsmällisiä summia kerron, mutta, mutta kyllä, sanotaan näin, että meidän firmojen työntekijät tienaa tällä hetkellä ihan meridiaanisti suomalaisten niin kuin palkansaajien keskuudessa, että okei, siinä oli jossain vaiheessa, aina kun otetaan niin kuin taulukkopalkat, niin se on selkeä, mutta sanotaanko ihan rehellisesti, että Helsingissä välttämättä sillä taulukkopalkalla ei sillä pärjää. Yep. Että sit sun pitäisi asua kaukana, niin kyllä mä sanon, että siinä on ehkä sellainen pieni motivaatiokynnys lähteä duuniin jostain niin kuin vähän kauempaa, että sinne mennä tietysti se on yksi, eikö vaan? Se kun ruvetaan sieltä purkaan, no niin kuin sanoit, hintoja, jos me lähdetään ihan purkaan, siellä on myynti, eikö niin? Yep. Sitten verot pois, jää liikevaihto, mistä sitten otetaan
raaka-ainekulut, jonka jälkeen sitten siinä on henkilöstö, jonka jälkeen tulee sitten totta kai lomapalkkavaraukset kuuluu henkilöstökuluihin, mutta sen jälkeen tulee sitten, sanotaanko, siinä on sitten myöskin aina semmoinen iso musta möhkäle, missä on sitten tämmöiset niin kuin muuttuvat ja kiinteät kulut samassa. Siellä voi olla markkinointikulua ja sitten siellä on Danin palkka teidän firmoissa, vai maksatko sä itse palkkaa, vaan siinä semmoinen konsulttirivi. Ja siinä on yleensä se konsulttirivi. Niin, konsulttirivi just näin, että sä vedät firman kautta sen ja näin. Ja iso Joo, ja muista maksaa siitä myöskin itsellesi jotain, tai sitten vedät sitä jonnekin sivuun. Mutta älä jumalauta maksaa siitä kaikesta veroa. Ja sitten sen jälkeen tulee sitten tämmöisiä jotain pikkusia rivejä siellä, mutta siinä on sitä riviä aika lailla, ja sitten on tietenkin kiinteisiin kuluihin kuuluu paikkojen vuokrat ja sähkölaskut, vesilaskutkin aika mittavia nykypäivänä. Ja mä esimerkiksi tein viime vuonna ihan tämmöisen mittavan, en tehnyt ihan yksin, mutta tehtiin niin kuin ihan kollegan kanssa meiltä töistä mittava tämmöinen niin kuin energiansäästöön niin kuin liittyvä tämmöinen meidän omaan käyttöön tarkoitettu, siis semmoinen, miksi sitä nyt sanoo, ei nyt pamfletti, mutta se, että vaikka me pestään simpukoita, kun niitä tulee, niin onko niitä pakko niin kuin liruttaa siinä juoksevan veden alla koko ajan, ja sitten kun mä yritin näyttää sitä, tai ei yritetty, vaan näytettiin, että tämän verran menee niin kuin vesimaksuihin, ja se ei ole ihan pikkusumma, että se on niin kuin, että kyllä siinä, ei sit, jos sä kysyt, ja eka kysymys oli, että onko tämä business, tästä saa bisneksen, jos haluaa, toki se vaatii ehkä siis hyvä bisneksen, mutta se vaatii vähän enemmän sitten ehkä sitä volyymia niin kuin kaikkialle. Jep. Mutta sen verran mä tiedän, että esimerkiksi niin kuin pohjoisessa on yrityksiä, mitkä tekee ihan bisnestä ja käyttää laadukkaita raaka-aineita ja sillä tavalla. Ja siinä on esimerkiksi meidän se yksi juttu, että mistä mä en ole suostunut tinkiin, että me käytetään käytännössä, niin kuin varmaan tekin, mutta tuossa kun viitattiin jo aikaisemmin, mikä tässä on niin kuin se niin kuin siisteintä omistaa niin kuin bistroja tai brasseria, on se, että meillä on samat raaka-aineet kuin meillä oli vaikka silloin, kun meillä oli 2 tähän Dominikki. Osittain samoja raaka-ainetoimittajia, mutta se mitä me tehdään on, että me pyritään aina käyttämään niistä kaikki mahdollinen niistä raaka-aineista, mikä on musta luonnollista, mutta sen lisäksi niin se antaa enemmän mahiksia niin erilaisiin variaatioihin ja kokeiluihin, että sun kaiken ei tarvitse olla niin viivottimalla vedettyä ja sillä tavalla, että tulee sitä hukkaa siinä. Ja sitten se, että me ollaan pyritty siihen, että vaikka meillä on kohtuullisen isoja yksiköitä, Ei vastaavaa. No toi voi odottaa. Kohtuullisen Lapista soitettiin. Älä puhu meistä pahaa. Meillä on kohtuullisen isoja yksiköitä, mutta silti pyritään tekemään käsi. Joo. Ja niin kuin nyt ollaan täällä Lyonessa, niin meillä on tuossa toi keittiö, mikä näkyy ulospäin, niin sitten meillä on tuo alhaalla vielä on misakeittiö. Niin kyllä siinä vaiheessa, kun tehdään ihan tosissaan siellä niin kuin ravintolakeittiössä ne kaikki komponentit ja kaikki ruoat niin käsin, niin kyllähän se nyt maksaa. No se maksaa siis työn tekeminen ja teettäminen maksaa, mutta sitten toisaalta me toivotaan, että joku sitä vielä arvostaisi sitä lopputulosta. Ja se, mikä mun mielestä on siistiä, on se, että näkyy se kädenjälki, että kaiken ei tarvitse olla virheetöntä, vaan siinä näkyy se inhimillisen tekemisen jälki. Ja se on mulle henkilökohtaisesti paljon kiinnostavampaa kuin se, että kaikki olisi semmoista niin kuin robottimaisen cleania. Että, niin nimenomaan se käsityön jälki. Niin. Että kun menee johonkin, vaikka nykypäiväkin fine dining ravintoloihin, että onhan se tietysti se on kiva katsoa, että jossakin ravintoloissa, esimerkiksi Alchemist, missä on tämmöinen perhosannos, okei, se taitaa olla ihan perhonen, mitä siellä syödään, mutta osa on niin semmoista tehty, että katsoo, että miten tämä on duunattu, tämä on niin täydellinen. Mutta mä tykkään kuitenkin itse enemmän siitä, että se voisi vaikka olla joku perhonen. Niin, se voisi olla lehtitaike, mikä on vaikka perhonen. Niin. Mutta sillä, että siinä olisi ehkä vähän enemmän semmoista vähemmän kliinisyyttä. Kyllä. Niin, kyllähän se, siis käsityöhän mun mielestä ainakin, niin kyllähän se aina myöskin maistuu paljon enemmän sitten. Joo, kyllä. Että vaikka se näyttää vähän rustikkaisemmalta, mutta sekin, että kun sä sanoit, että noi croissantitkin ne on täällä tehty, niin kyllä mä pari kertaa mietin, että voiko olla. Mutta siis ne on tehty itse. Maista nyt helvetti siitä. Siis, mä nimittäin, tuossa on semmoinen juttu tuossa taustalla, että mä hieroin reseptiä leipureiden kanssa viime talvena, kun me tiedettiin, että tämä on tulossa. Ja mä halusin sitten niin se vaihtoehdon, että me tehdään itse asiassa päänsuokalat, kaikki on siis meidän tekemiä. Ja sitten me mietittiin sitä voimäärää siinä, mutta mä sanoin, että en tiedä maistaksi siitä, mutta mitä enemmän, sitä enemmän. Tässä on niin ihan sairaasti. Niin ja se näkee, jos sitä lämmittää vähän. Pikkasen squeezea, niin se antaa aika anteli. Se on vähän niin kuin Eromangan, kai sitä voi mainostaa, Eromangan lihapiirakka, joka on niin maailman paras, niin pikkasen kun squeezea, niin sieltä tulee semmoinen kunnon
fädi ulos, niin se on tässä mun mielestä maistuu aika kivasti. Me aika pitkään hinkattiin sitä. Joo, kyllä siinä voi maistua, mutta siis äärettömän herkullinen. Ja kyllä se niinku, ja sit jos puhutaan vaikka paljon voi maksaa tällä hetkellä, niin siihen sanotaan, että meidänkin raaka-ainekuluista niinku varmaan 50% tyyli on voita, että mihin se raha menee. Niin, kyllä. Sitten jos mietitään, että sit meillä on joku voikastike joku kalan kanssa, kyllä. ja sitten siinä on niinku 100 grammaa. Niin, 3,5 euroa voita. Kohta ne daamit ei tule niin, sinne. ei tule enää. Joo, ei se ollutkaan niin hyväkästi. Mutta niin, kyllähän niin kuin kaikki on kallistunut, ja kyllä, jos puhutaan niin kuin henkilökuntakustannuksista, niin onhan niin kuin ravintola-alalla älyttömät, ja sitten jos kiinteät kulut ja kaikki, että sitten sanotaan, että jos me saadaan liikevaihtoa jonkun verran, niin että se ymmärrys siitä, että paljon siitä lähtee ihan tosissaan. Kyllä. Sillä jengillä, joka on töissä ja raaka-ainekulut just näin. Muut, niin se on niin kuin iso. Mitäs sitten nyt, kun sulla on 4 paikkaa kuitenkin tällainen niin kuin 4-1 sulkeissa. 4-1 sulkeissa, sori. Niin Helsingin paraatipaikalla. Tällaisia kiinteistöjä mäkin tässä pyörin. Mä oon kerran täällä käynyt. Mä luulin, että se on vaan tuo etuosa. Mutta sitten tää jatkuu tänne ja sitten täällä on yhtäkkiä 200 jakkaraa lisää. Ihan, mutta joo. Mutta siis paraatipaikalla näissäkin on äärimmäisen isot kustannukset ihan varmasti. Kyllä. Ja sitten kuitenkin, mä en ole Dominikissa ikinä käynyt, mä oon paljon nähnyt kuvia, niin onko jotenkin muuttunut myöskin sulla se, että silloin avattiin tietyllä budjetilla, nyt tää näyttää, että tässä on toisenlainen budjetti. Toisenlainen matikka. Niin. Joo, niin ihan nopealla matikalla mä laskin, että onko se niinku muuttunut paljon se? On se jo, kato, kun eihän siihen aikaan, esimerkiksi Dominikin aikaan, niin se ei me oikein pystytty pitämään rotaatiota. Se oli niinku käytännössä yksi kattaus. Ja se oli siinä, kun ei me osattu ikinä sanoa, että millaisella speedillä porukka haluaa vetää. Ja siihen aikaan vielä ihmiset oli valmiita istua se 4-5 tuntia raflassa. Että jos 6 vaikka oli varaus tai 7, niin se tarkoitti, että ne on loppuun asti. Et nyt sitten kun nykypäivänä, mikä mun mielestä on aika kiva, koska mä oon huomannut itsekin sen, että kun menee syömään jonnekin, niin ei jaksa. Tolle mun olisi pitänyt vastaan. No ihan sama mä sanoin sillekin. Joo. Se oli terkkari. Terkkari. Joo. Niin se rotaatio on erilainen nykypäivänä, että ei jaksa istua niin pitkään. Sitten, kun on tämmöisiä paikkoja, niin eihän tämä ole siis kertaakaan ollut avauksesta, vaikka meillä on käynyt täällä kyllä ihan valtavasti 1 päivän aikana ihmisiä. Niin ei tämä kuitenkaan ollut sillä tavalla niin kuin täynnä. Jos meillä on vaikka tämä blokki täynnä, niin meillä on todennäköisesti jossain tuo edessä on sitten vaihto menossa, eli se tyhjenee. Eli sitten periaatteessa niin kuin pystytään tekemään jotain niin kuin lohko kerrallaan, jos voi sanoa niin, että ei se ole sillä, että mulla on nyt 200 jakkaraa vaikka paikassa, että ne istuu aina samaan aikaan. Semmoinen iso jysäytyskeittiö, ja kaikki tilaa rimpaa ja kaikki on niin kuin kilsan pongeja, vaan sillä, että se menee sillä ihan juohevasti. Ei tässä niin kuin sillä tavalla ollut mitään ongelmia. Ja, mä sanoin silloin, kun me avattiin tämä paikka, että meillä on alhaalla esimerkiksi tässä paikassa, on Kinassakin, niin misakeittiöt siellä alhaalla, tässä on se leipomo myös, mutta se, että jos tarvii, niin sitten me pystyttäisiin käyttämään niin kuin alakeittiöä myöskin niin kuin sit pumppaukseen, mutta ei ole tarvittu kertaakaan. Joo. Niin, kyllähän tässä on niin kuin tilaa ja puitteet on sellaiset, että tekisi mieli itsekin hypättänyt keittiöä, koska... No ihan meillä vaan, tervetuloa. Vaikka saman tien tästä. Koska joo, meilläkin pari saikkuu tuossa. Niin, koska meilläkin on... No meillä on ollut budjetit, millä me ollaan rakennettu ravintoloita, mutta sanotaan, että ihan tällaisia budjetteja ei ole päästä. Niin. Joka on siis äärettömän siistiä, että koska täällä on niin paljon yksityiskohtia, siis tämä tila on pirun siisti. Kiitos. Niin kaikki muutkin ravintolat, missä sun paikassa on tullut käytyä, niin kyllä sen niin kuin huomaa. Että, no, mulla on vaimo niin tarkka kaikesta. Niin, aina kadulla kuulee sen niin kuin Hanssin paikat. Että Hanssin paikat on niin kuin ne on aina pumpissa ja kaikkea muuta, mutta onko se niin kuin... koet sä, tai että sä oot nyt noussut niin kuin näiden paikkojen kanssa nimenomaan sinne niin kuin tähteyteen tietyllä tavalla. Että sulla käy pirusta väkeä ja sulla on hyvät ravintolat ja ne pyörii kovasti. Mutta koetko sä ikinä, että kun sä kysyt multa, että onko ollut jotain sudenkuoppia, mutta koet sä ikinä, että sä oot tehnyt virheitä tai jotain konsepteja, mitkä on ollut niin kuin edellä aikaansa? Tai... On niitä paljonkin. Siis, jos puhuttiin tuossa, avattiin 2007 toi La Société du Cochon, missä meillä oli silloin leipomo alakerrassa. Sitäkään ei muista kukaan, hyvä niin. Se oli siinä ehkä vuoden 2007 siis. Joo. Se loppui ehkä 2009. Joo. Voi olla, että se loppui jo 8. Mutta siis meillä oli alhaalla leipomo, eli
siinä kulmassa, missä oli se kiila, niin siinä alakerrassa oli meillä oli se kiilan tila silloin. Siis sijainnissa ei sinällään ollut mitään vikaa, mutta sitten meillä oli siellä jaettavia annoksia ja tämmöinen bistro-brasseri-meininki. Ja mä muistan silloin, kun jengi sanoi siellä yläkerrassa, missä oli jaettavia annoksia, että hyi helvetti, että ei me halua niinku muiden räkää jakaa tässä. Sitten vuosi puolitoista myöhemmin Tomi Björk toi jaettava annokset Helsinkiin ja kaikki. Ihanaa! Sitten sä oot silloin, ja ei siinä siis mitään, mutta sitten meillä oli se leipo. Hyvä shoutoutti Tompalle, joo. Ja sit se meidän leipomo, niin me ensin tapeltiin vähän terkkareiden kanssa ja meillä oli vähän eri säännöt. Sitten tavallaan me oltiin niinku eri puolella Espaa, kun oli sitten niinku Stokka, missä oli vaikka hullutpäivät. Ja siellä oli niitä jotain kummitusmunkkeja niin kuin jossain laatikossa, me käytiin katsoa, kun ne tuli meiltä vaatiin kaiken näköistä, että meillä pitää olla sitä, tätä ja tota. Sitten mä kävin katsoa niitä kummitusmunkkeja ja otin sitten jonkun valokuvaa laitoin niille, niin ne laittoi vastauksena silloin, että joo, voi olla, että ne kummitusmunkit on siinä lattialla, mutta siellä on eri terkkari. Mutta siis meille käsin tehtiin, käytettiin luomujauhoa, tehtiin näitä juttuja siis 2007, niin aika lailla keskenään saatiin olla. Se hulluttelu loppui. No, sitten oli se burgerihomma, tehtiin sitä Midhilliä. Niin niin se oli tuolla... Se oli niin kuin meillä oli tuossa City-käytävässä ja sitten oli tuo Lintsillä ja sitten Särkässä. Ja oli nehän oli ihan veti siis taloudellisesti hyvin, mutta sitten eikä siinä mitään, mutta sitten siinä vähän niin kuin loppui se kiinnostus kesken matka. Mutta oltiin vähän etupeltoa. Me avattiin suunnilleen samaan aikaan kuin tuo Friends Burger. Ja me yritettiin keskittyä silloin siihen makuun ja ne keskittyi siihen, että ne leipoi ne pullat itse niissä pisteissä, mikä meistä taas oli ihan käsittämätöntä, mutta niin, kaikki tekee vähän eri tavalla. No, mutta olihan sehän meni ihan se sitten loppui siinä ennen kuin se oikein alkoikaan. Ja sitten me katsottiin vaan, että kauhean buumi joku 3-4 vuotta myöhemmin, mutta ei ne nyt sillä niin isoja sudenkuoppia ole. Ehkä se Kosonen oli, mutta ei niinku semmoisia isompia, mutta ehkä tietenkin sitten muita vastoinkäymisiä ollut, että se vähän kuuluu, että kyllä, tai toivon, että ei tuu, mutta kyllä mä luulen, että jotain tulee aina, mutta niihin ei kannata jäädä siis mitenkään rypeä ja sitten kannattaa pyytää apua, jos on semmoinen olo, että ei pärjää itse. Kyllä se kannattaa aina muistaa, että siis pitää kuitenkin ne parhaat ystävät lähellä. Ja ei muokaan siis kukaan hylännyt sen kuumemmin. Mä tarkoitan vaan niin ylipäätään, että silloin kun sä oot niin vaikka, mulla oli semmoinen olo jossain vaiheessa, mä en tiedä oliko mä, mutta oli semmoinen olo, että oli vähän maalitauluna. Että sitten kun on maalitauluna, niin usein on niin, että sit rupeaa vähän porukkaa ottaa irti, että ne jättää sitten vielä maalitauluksi siihen keskelle, mutta silloin kuitenkin frendit on aika tärkeitä. Kyllä. Joo, ja nimenomaan, ja jotenkin tuntuu myöskin, että jossain kohtaa ehkä alalla oli myöskin vähän silleen, että jokainen teki vähän niin kuin omissa oloissaan niitä juttuja. Ja varmasti... Toi on muuten hyvä pointti, koska toi erottaa mun mielestä niin kuin meidät vaikka Ruotsista, että musta olisi aika makea, että, niin kuin, että tänne tulisi enemmän semmoista yhteisöllisyyttä. Tiedätkö, että olisi jotain prekuja, jotain, missä vähän vaihdettaisiin kuulumisia, eikä se tarvitsisi olla kerran 2 kuukaudessa, 2 kuukaudessa tai jotain. Tai voisiko tehdä kimpassa jotain. Niin, sitä nimenomaan. Ja siis niin just tälle jutella myöskin niin kuin ummat ja lammet ja ehkä myöskin vähän ränttää kaikesta mahdollisesta sillä, että mikit ei ole auki. Mutta sehän tekisi paljon. Ja siis kyllä mä vähän niin kuin luulen, että se voisi jopa niin kuin siihen mennä. Että kyllähän niin kuin nytkin näkee, että ravintolat tekee paljon yhteistyötä niin kuin toistensa kanssa ja erilaisia dinnereitä ja kaikkea muuta. Että kyllä niin kuin siihen suuntaan ehkä sitä pitäisi jollain tavalla viedä. Niin ja muutenkin siis semmoinen vaikka joskus aikanaan yritettiin sitä, että kun Stein oli Roja-ravintola, oli ihan ehdoton niin kuin siis semmoinen sielujen syöjä täällä Helsingissä, ihan ykkönen niin kuin kaikilla mittareilla ja niillä oli keskusvaraamo. Ja me mietittiin silloin, että mitä helvettiä me tehdään, eihän me kukaan pärjätä, että ne syöttää sitten, jos ei jonnekin mahu, ne syöttää ne seuraava vähän normaali kuvia. Ja sitten mä ajattelin, että meillä joku mööttö oli silloin, että mä vaan kysyin, että voitaisiko me tehdä niin kuin kimpasta tämmöinen varausjärjestelmä. Ja ne oli sitten silloin niin kuin, oli niin kuin hyvä idea, siis puhunut puhelinvarausjärjestelmästä, mitä silloin käytettiin aika lailla. Niin. Ja sitten, niin toki on muuttunut niin paljon. Aika lailla, joo. Se on nykyään aika näppärä. Nykyään todella näppärä. Niin se, että
pystytäänkö tekemään kimpassa joku tällainen niin kuin vastine, että siitä, että jos toi on täynnä, niin siitä tuli heti tämä, että no, ketä sitten suositellaan. Että mikä, että jos on nyt vaikka olo on täynnä, että mihin sitten tuleeko se sulle vai meneekö se Anssille vai kelle se. Ja sitten sanoo, että no hei, laitaanko vaikka vuoroviikot tai ihan sama mitä, että jos se on 5-6 ravintolaa, niin sitten ne aina pyörii se rotaatio. Sitten se ei vaan koskaan edennyt, ei sitä haluttu lähteä miettimään. Mutta. Niin, sillä oli ehkä vähän ajatus, että joku syö joltain ja joku ei menesty. Mutta se esimerkiksi kun puhuttiin vaan siitä, miten hyvin jossain Lapissa menee tällä hetkellä, niin siellähän tehdään aika paljon, ne sankarit tekee itsekseen. Niin. Että ne on kasvattanut kassaa, ja sitten ne käy markkinoimassa niitä paikkoja tuo ympäriinsä. Okei, siinä on majoitus mukana ja sitten se muu touhu, mutta niin kuin se, että mun mielestä pitäisi jotenkin miettiä, että pystyykö tekemään kimpassa jonkun tuommoisen markkinointipuolin. Niin ja ottaa totta kai isompi instanssi siihen mukaan, mutta sillä että jos siinä olisi useampi ravintola, niin siihen tulisi heti voimaa. Niin kuin jos yhdessä tekee, niin siinä on paljon enemmän voimaa ja niin kuin paukkuja ja kaikkea muuta, niin kyllä niin kuin tästä puheen ollen niin lähdetään ihmeessä tekemään ja miettimään. Niin. Mutta miten tuossa mentiin vähän menneisyyteen, niin mua aina kiinnostaa se tulevaisuus myöskin. Joo. Siitäkin sä puhut 10 vuodesta. Meinaat sä olla vielä 10 vuoden päästä niin kuin Helsingin iso herra edelleen? Toivottavasti joku on ostanut meidän tulos. En mä osaa sanoa siis. Mun idoli on, sanotaanko vaikka Juhani Merimaa, on niitä muitakin, mutta se jäi nyt Maltoksi jäädä, oliko 76 nyt, kun se jäi pois. Olisi jäänyt vähän aikaisemmin jo, mutta se, että mä oon miettinyt, että mitä mä tekisin vaikka eläkkeellä. Mä oikein, tietenkin jos sanoo täällä, että lähden pappa helvettiin, niin sitten täytyy ymmärtää viimeistään väistyä siitä, mutta jos ei nyt mitään pakottavaa tarvetta tule, niin kyllä me varmaan jossain määrin pyörii ainakin mukaan. Kyllä. Jos on terve ja haluaa tehdä, niin miksei. Jep. Niin, toihan on, siis 10 vuotta, se on todella pitkä aika. Mitä sä meinaat tehdä? Itse asiassa tämä on hyvä kysymys, koska mä kysyn tämän usein ihmisiltä, mutta mä vähennän sen 5, mutta mä kysyn sulta, että mitä sä teet? Missä on Dani 10 vuoden päästä? Sulla on 25 ravintolaa, 6 lasta, eri naisten kanssa. Niin, sekin. Toivottavasti ei tietystikään. Mutta kyllä mä ehkä siis 10 vuotta on niin pirun pitkä aika, koska jos mä mietin vaikka itteeni 5 vuotta taaksepäin, niin silloin oltiin hyvin eri pisteessä myöskin. Ja sitten on tietysti ollut aina niitä pisteitä. No missä haluaisit olla 10 vuoden päästä? Mä olisin ollut ehkä Rehellisesti. Niin. Jengi katsoo aina oikealle, kun ne valehtelee, äijä katsoo nyt oma oikealle. Mä yritän katsoa niin kuin mahdollisimman paljon oikealle. Ei vaan ehkä niin kuin rehellisesti ehkä sellainen niin kuin tietyllä tavalla sellainen pieni tasaisuus. Eli sitten kun on nämä ravintolat saanut täydellisesti pyörimään, ikinähän ne ei pyöri täydellisesti, mutta sillä lailla, että olisi ehkä sellainen pieni rauha niiden kanssa, että pystyisi keskittyä nimenomaan. Niin kuin. No kauan sulla menee noiden laittamisen 10 vuotta vai? Ne ei 10 vuotta, mutta ehkä sillä lailla, että kyllä mä haluaisin ehkä jonkun leipomon joskus laittaa, koska se on myös sellainen asia, mitä mä en osaa. Sitten kun mä katson noita, niin leipominen on mulle se asia, mitä mä en osaa. Niin se on ehkä sellainen, minkä mä haluaisin oppia, koska meidän kokeilla on myöskin se, että me halutaan aina osaa mahdollisimman paljon kaikkea oppia. Oletko sä katsonut paljon ne romut maksaa leipomaan? On, siksi just ei mulla ole varaa aloittaa sellaista harrastusta. Mä lautan, ne on kalliita. Niin, siksi mun pitää ottaa se 10 vuotta, että mä voin miettiä edes sitä. Mutta ehkä sellainen. Leipomo. Joku leipomo. Mutta se vaatii ehkä sen, että mä tuun sun oppiin. Ei multa kannata opetella mitään, mutta mä itse asiassa kävin toi on hauska tuo leipomo-homma, kun mä oon asunut Tukholmassa joskus Ysärin puolivälissä ja mä oon asunut siellä 2 otteeseenkin. Mutta siis se, että silloin kun mä muutin sinne ekan kerran, niin mä muistan vaan siis sen, että mä soitin mutsille siitä Suomeen ja kysyin vaan, miten menee. Ja mä sanoin, ok, että mun mielestä oli ihan skeidaa kahvia ja sitten täällä on kahviloitakaan ja leipä on kaikki pakattu muoviin. Se muistaa siis se edelleen. Ja mä muistan vaan, kun mä olin siitä niin kuin jotenkin ihmeissäni, että mistään sä et saanut niin kuin irtoleipää, että se oli vaan niin kuin, kaikki oli muovissa ja sitten sinne rupesi tulee semmoisia jotain ketjukahviloita. Mutta ei niinku mitään erikoista. Ja nyt mä olin siellä tosissaan pari viikkoa sitten, niin siitä löytyy sit Vaasastaanin kupeesta semmoinen kuin Lillebrors baakeri. Onko tuttu? Ei. No anyways, niin mä törmäsin ihan sattumoisin siihen viime kesänä. Mä olin Vaasastaanin siinä alueella. Mä olin siis aamulla juoksemassa siinä ja eri reissu tietysti. En mä niin 2-3 kuukautta ollut siellä, mutta mä juoksin se oli viikonloppu, ja mä juoksin ohjasta. Siinä oli niin oikeasti, nyt oli kirjaimellisesti leipäjono. Mä katsoin 2 kertaa, että mitä täällä tapahtuu, ja sitten Lillebrors, ja mä rupesin kurkkiin, että aika
aika hyvänäköistä tuotetta, mutta okei. En mä sitten jaksanut, en jäänyt jonoon, jatkoin matkaa. Mutta se ei vaivaan sen verran, että nyt kun mä olin pari viikkoa sitten siellä ja mä en ollut vieläkään tehnyt mitään niin kuin taustatyötä. Ja nyt olin taas samalla huudella niin kuin lenkillä, nyt mä marssin sisään ja ostin niiden tuotteet ihan sairaan hyviä. Nyt mä menin sitten hotelliin vaihtaa, kävin suihkussa vaihdoin kledit ja googlasin sen Lillebrus Bakerin, niin se Janari on voittanut jotain palkintoja Ruotsissa ja siis se on ihan niin kuin ykköskamaa, mutta ihan simppelit tuotteet, ihan sairaan hyvän makusta. Ja sitten se oli semmoinen hyvä puuki siinä leipomassa. Joo, siinä on se oma viehätyksessä kyllä, mutta onhan se, sitten se keskiosto on sielläkin vähän, niin kuin kahviloissa on, niin se on vähän toisenlainen. Niin, kyllä sit, jos miettii sitä, että sä käytät siihen niin kuin parikin päivää johonkin leivän leipomiseen, ja sit sä pyydät siitä limpusta vaikka sen 8 €, ja sit jengi siinä jonossa sanoo, että eihän mä oon 8 € leipää. Niin, just näin. Niin, sitten on vaan, siinä on vähän toivoton. Okei, sitten. Sitten sä mietit taustalla, sulla on siellä Svepadalla hieno uuni siinä. Joo. Sitten sä mietit, että okei, toi oli 50 tonnia. Niin, toi joku veivauskone. Siis nehän ei voi mennä yhdellä veivauskoneella, kun se pitää olla eri suuntaan. Se on ihan uskomaton. Se on vähän niin kuin baarimikot itse asiassa. Ootko sä kiinnittänyt huomioon? On, ja nehän on. Mikään ei kelpaa. Ei. Niillä on kaikilla aina oma juttu ja ne haluaa sitä tätä kolmatta. Leiporit on samanlaisia. Sä menet tarjonille jotain, niin tää on ihan skeidaa. Joo. Ei täällä voi vetää. Ei, mutta sitten se on hauska, koska kokithan painaa jollain niin kuin 10 vuotta vanhan Kenwoodilla tuolla niin kuin ihan kaiken. Joo, kyllä. Ja sitten sä vaan ihmettelet, että okei, tää on vähän lenkku, niin pistää Jesari tuohon, niin tää toimii hyvin. Pari nippu sidettä ja edelleen mennään täysillä aina. Just totta kai, on off. Siinä on kyllä tietyllä tavalla eroja. Kyllä. Mutta niin, mitäs sitten, mietitään ravintolat aukeaa, nytkin aukeaa itse asiassa useampi ravintola ihan varmasti niin kuin ensi vuoden puolella. Tähän pikkujoulukauteen ei välttämättä aukea. No nyt aukesi itse asiassa tonne. En välttämättä sano nimeä, mikä aukesi. Mutta... Mikä Esmes vai? No, mä oon käynyt, se oli hyvä. Joo, se aukesi tietysti. Brera aukesi. Ja ensi vuonna kuulemma aukeaa vielä yksi uusi. Niin, mikäs sillä aukeaa? Se on yksi noiden nuorien kundien uusi ravintola. Mä en tiedä, saanko mä edes kertoa sitä. Okay. Mutta mä jätän sen tuolle hautuun. Ei tarvitse kertoa. Mutta mä sanon sen ensiksi, sit jos joku miettii sitä. Mutta siis niin, paljon ravintolat aukeaa, paljon menee kiinni. Niin aina sultakin varmaan kysytään jotain vinkkejä. Soittaako jengi sulle, että Hanssi, että mä avaan ravintolaa, että onko jotain vinkkejä, mitä kannattaa tehdä? Tai... No itse se ei. Kukaan ei soi. Kukaan ei soi. Sulla on puhelin soinut joku 3 kertaa. Niin, mutta siellä soittanut nyt Veravirasto 2 ja sitten terkkari. Ei se. Ei ole kauheasti kyselty, että enkä mä tiedä, että olisiko hirveästi antaakaan mitään, kun sitten se on se, niin sitten kun jengi on päättänyt tehdä jonkun, niin niillä on aika selkeä oma visio. Niin, ja se drive siihen. Voimakas, niin sitä se on musta väärin, ja se on niin vähän väärääkin lähteä kertoa, että sun pitäisi tehdä näin ja noin, että mieluummin niin, että itse tekisin noin. Mutta sekin on taas, ehkä se menee vähän manipuloinnin puolelle, että monihan voisi ajatella, että tuossa menee vihkoon, niin Hans kertoi. Sitten menit se tohon halpaan, että mekin mentiin, tai joku, että sehän kusetti. Niin, Hans sanoi, että tämä on hyvä bisnes. Niin. Tai sitten se voisi kääntyä sieltä, tai sitten voi joku miettiä, että se menisi noin. Mutta mielestäni että jos on selkeä visio, niin sitä pitää itse tietenkin seurata ja sitten katsoa, että mitä siinä tapahtuu. Että kyllä se on mielestäni niin se vinkki. Ei oikein muuta pysty tekemään, koska silloin kun sä saat sen asian liikkeelle ja oot saanut rahoituksen, niin onhan siinä yleensä sitten muitakin, jotka siihen uskoo. Että harvalla niin kuin meidän alan toimialalla on sitten kuitenkin, varsinkin ekassa ravintolassa tai yrityksessä on niin syviä taskuja, että sä pystyt tuosta heittämään niin kuin rahan tohon ja hei nyt tällä mennään. Ja tietenkin riskiä halutaan vähän jakaakin, että sitten siinä voi olla useampi yrittäjä, jotka sitten lähtee jakamaan sitä riskiä. Mutta sitten jos kaikilla on niin kuin sama goali, niin onhan siinä aika voimakas tekemisen meininki silloin, että siinä on vaikea lähteä sotkemaan mitään, eikä kannatakaan. Niin, ja kun ravintola business on käytännössä siitä vielä hankala, koska se ravintola avaaminen, sehän vaatii ihan käsittämättömän määrän rahaa ennen kuin saadaan edes ovet auki, ennen kuin saadaan minkäännäköistä liikevaihtoa tai myyntiä niin kuin kassaa. Et se oikeastaan alkaa siinä kohtaa vasta, kun saadaan ovet auki. Et siihen asti sulla pitää löytyä sitä rahaa. Niin. Ja sitten siitä on kuitenkin kuukausi vasta sitten, kun käytännössä saadaan ehkä mietittyä, että jollekin pitää maksaa liksaa ja kaikkea muuta. Et sitä niin kuin pätäkkää täytyy olla kuitenkin niin kuin useammassa etupeltoja paljon. Kyllä. Niin siinä ehkä vinkki myöskin kaikille, että miettikää
Niin kannattaa käyttää kyllä taskulaskimia, mieluiten Exceliä, mutta jotain kannattaa käyttää. Joku laskennon. Joo, ja sitten kannattaa vielä vahvistaa ne jollakin. Siinä on mun vinkki, että onko mulla ihan sama laskukaava kuin sulla. Niin kyllä, ja onko se pilkku missä kohtaa. Niin kyllä, ja koska niissä monesti saattaa mennä vikaan. Siis semmoinen vinkki, jos tästä on kellekään mitään hyötyä, niin kannattaa mieluummin laskea se niin päin, että tietenkin kun esitellään budjettia vaikka mahdollisille rahoittajille, niin eihän ole yltiöpositiivisia, niin mieluummin niin päin, että sitten on myöskin se, että näyttää 2 budjettia, että on niin kuin tämä jos menee hyvin ja sitten joku, jos menee ihan skeidasti. Mutta että ollaan niin kuin valmistauduttu siihen, että joku voisi kysyä, että mitä te mennätte tuossa välissä säätää, että jos menee kaikki ihan skeidasti, että se niin kuin tavallaan toimittaa silti se paikka, mitä on olemassa, että ei olla sitten sillä, että jos ei se mene täällä ihan ylärivillä näin, että se on niin täynnä, että kaikki viulun kielekin on siinä ping, ja että nyt se tuottaa rahaa, niin nippanappa selvitään. Sitten jos mennään alle sen, niin ollaan niin kuin ihan pohjasta läpi, niin ne kannattaa miettiä niin kuin eri skenaarioita siinä. Kyllä, niin, koska se ei välttämättä aina mene sillä, että se on niin kuin oven kun avaat, niin sulla on mökki täynnä niin kuin 2 kertaa. Voi sanoa, että ei me kellään. Niin. Ja niin kuin puoli vuotta eteenpäin, koska sillähän se menee. Ei me. Nimenomaan toi budjettien jakaminen toi myös tietyllä tavalla just sitä riskihallintaa, mikä on isossa osassa. Ja yksi on tietenkin se, että mitä mekin tehdään niin kuin ihan manuaalisesti, mutta ollaan me vähän automatisoitukin, on siis niin kuin ihan tämmöinen, meillä on nyt säännöllisesti tsekataan niin kuin raaka-ainehintoja, että ihan niitä seurataan ja sitten jos joku hinta rupeaa menee karkaa vähän, niin sitten soitetaan tavaratoimittajalle, että onko tämä nyt niin tämä viimeinen huuto. Mutta siis sillä tavalla, että se vaatii kyllä sellaista aktiivisuutta, että ei voi olla niin, että sä makaat siellä, että nyt tämä hinta, tällä mennään ja tämä on nyt puoli vuotta. Sitten sä oot usein aika metsässä. Niin, nimenomaan. Että jos me katsottiin vaikka, että joku lihahinta, yksi tietty lihatyyppi nousi vuodessa niin kuin 42% hinta. Se on aika paljon. Ja jos sulla on viimevuotinen hinta siinä versus nyt, niin sitä voi miettiä paljon, että jää nykyään lapaa VRT ja viime vuosi. Niin, sitä just, koska hinnat on kuitenkin pysynyt tietyllä tavalla aika samana, koska niitä ei uskaltanut nostaa, koska sitä jengi käyttää vähän vähemmän kuitenkin tällä hetkellä. Niin. Se ei voi olla se kynnys, että nostetaan hintoja, sitten ei käy ne viimeisetkään. Mutta kyllähän niin kulut on noussut niin kaikilla totta kai. Toki se näkyy niin kauppakassihinnassa, mutta toki se näkyy sitten meillä hyvin eri tavalla. Just näin. Myöskin niin kaikkia raaka-aineita. Vehnäjauhokin maksaa jo. Ihan sikana. Yritä siinä leipoa leipää. Niin, muistaa siinä edelleen ne kalliit kaamat siinä selän takana. En mä halua 8 € leipää. Niin, meillä alkaa aika olla tänään, mutta kyllä mä niinku yhden asian mä ehkä haluan kysyä, että mä tuun kysyä niinku kaikelta. Niin onko sulla ikinä suuraa aikana tai tässä sanotaan viime vuosina tullut sellaista tilannetta tai ajatusta, että en halua tehdä tätä enää? Onko joku sellainen kohta ollut? On ollut monastikin, mutta on ollut, joo. Mutta siitä ollaan vaan menty ja tehty. Ja sit se on joo, siis sanotaan näin, että silloin, vaikka en haluaisi puhua koronasta, niin silloin niin kuin hallituksen toimet Suomessa meidän alaa kohtaan mun mielestä oli niin ala-arvoisia, tai oikeastaan syyllistäminen ja suoraan niin kuin kriminalisointi, että meillä ei ollut siis perustuslaillista oikeutta tuottaa niin kuin rehellistä ammattia, mihin me ollaan kouluttauduttu ja maksettu ja niin kuin investointeja, yrittäjinä ja muuta, että ihmisiltä käytännössä vietiin mahdollisuus harrastaa tai harjoittaa ammattiaan tointaan ja sen lisäksi niin kuin myös työntekijöiltä vietiin siihen mahdollisuus. Ja se lovi, mikä siinä tapahtui, niin se mun mielestä ne arvet ei ole vieläkään ummessa. Ja me nähdään nyt niitä tuloksia, mitä sen aikaisen hallituksen käytännössä niin kuin huonot toimet aiheutti niin kuin meidän alalle tai oikeastaan käsittämättömät. Siellä oli pari lockdownia, tai ainakin yksi lockdowni, minkä myöhemmin on todettu aivan turhaksi ja näin päin pois ja tuhosi yhden semmoisen joulukaupan loppukirin käytännössä kokonaan ja tällaista. Kyllä se niinku, se oli semmoinen olo, mulle tuli silloin, että koska me ollaan näin huonoja ja me ollaan kuppiloita ja me ollaan vaan niinku tämmöistä baaria kansaa. Niin, ihan juottoloita. Ja niin ja siis mun mielestä, niin kuin mä olin tuossa vaan sanomassa äsken, että tavallaan niinku siinä kohtaa, kun sä tajuat sen, että sä et ole niinku mitään. Että sä oot ainoastaan cash cow, että sä oot se, joka maksaa niinku välillisiä ja välittömiä veroja niinku miljoonia vuodessa.
Ja sitten kun sä suoritat sen maksun, jos et suorita sitä, niin mulle tuli mieleen Mafiaveli Goodfellas-elokuvasta semmoinen, että mikä on siinä alussa, että kun ne lähtee nimenomaan lypsään sitä yhtä ravintoloitsijaa, joka lähtee pyytämään puolilta apua, jos sulla meni huonosti, niin ne sanoi muistaakseni fuck you, pay me. Ja sitten ne osti kalaa kalliimmalla kuin myi halvemmalla, niin we didn't give a shit, fuck you, pay me. Ja tää, että sä oot siinä cash cowna, niin se oli semmoinen. Ja sitten oikeastaan niin se, että mä olin sen matkailusäätiön kokouksessa tällä viikolla. Tämä ei liity tähän ihan suoranaisesti, mutta tämä kertoo Allen arvostuksesta on se, että mitä mun mielestä ehkä pitäisi kehittää. Minusta oli hyvä idea, oli se, että tuolla kun pyörii kaupavaltuuskuntia, vaikka presidentti Stubbin mukana, tai presidenttien mukana, tai mitä nyt valtuuskuntia voi olla yksistäänkin, niin mä en tiedä, miten se homma toimii, mutta siellä on aina niin kuin meidän nämä perinteiset teollisuuden alat edustettuina. Niin yksi kaveri kysyi tässä kokouksessa, että missä on niin kuin matkailu- ja ravintola-alan edustajat. Miksei siellä ole niitä loppaamassa, että hei, että meillä on Turun saaristo kesällä, tai meillä on Helsingin saaristo kesällä, tai meillä on Helsinki kesällä, tai meillä on kesällä vaikka, tai syksyllä sieniretkiä jossain Kainuussa, tai ihan whatever. Että Lappihan nyt on ihan selkeä, mutta siellä ei tapahdu tätä. Ja tämä liittyy siihen, että BKT:stä Suomen osuus oli tämä voi kyllä tsekkaa, jos haluatte katsoa, mutta laittaa sitten mieluummin vaikka planssiin, niin se oli 2,3 pinnaa versus vaikka muu Eurooppa oli vähän 10 toisella puolella, ja Ruotsissa ja Tanskassa oltiin 9 ja 10 välissä, niin täällä on 2,3. Ja tämä voi suhteuttaa suoraan nyt paperiteollisuuteen, vaikka että mikä niiden osuus on nykyään, vaikka kartonki ja paperi kyllä vetää ihan hyvin edelleenkin. Vetää, joo. Mutta se oli niinku semmoinen viimeinen iso hitti, että milloin mä ajattelin, että kun ei tästä tule mitään. Niin, oli semmoinen olo, että me oltiin just avattu Bardot ja sitten vaan lyötiin niin kuin lekalla joka suunnasta. Ja ennen sitä itse asiassa oli sitten toi Penelope ja sama juttu. Et mä muistan, kun meidän ensimmäinen niin kuin semmoinen tukiainen, mikä me saatiin, niin se ei riittänyt meidän sähkölaskuun edes. No niin, joo. Sehän meni sitten hyvin. Siis sillä, että muutenkin kuivaa. Sä et saa tehdä mitään, ja sitten okei, sähkölasku. Mitä meille tapahtuu? Tuossa on sähköyhtiölle. Mitä maksaa noin ja noin? Sitten en tiedä, vittu ihan sama. Sitten vaan täytyy kaivaa jostain. No niin, me kaivettiin, mutta joo. Mutta olihan se jo ihan älytöntä. No milloin sulle on tullut semmoinen? Vai onko tullut vielä? Onko se ollut ihan supersiistiä? Supersiistiä. Ihan sellaista niinku pilvillinen hommaa. Kyllähän tää on niinku siistein ala ja kaikkea. Mutta ei se niinku. Onhan niitä, ei välttämättä ihan tuossa mittakaavassa. Meilläkin se korona oli sillä, että me avattiin Vellamo vaikka sillä hyvin siinä koronan loppupuolella. Että kyllähän meidän yksi sellainen pienempi lockdowni tuli ja sitten siinä oli se, että saatiin olla 6 asti auki koronapassilla tai jotenkin tuolla. Että kyllä silloin mä mietin jo sitä, että kun mekin oltiin yllättävän nuori ravintola siinä kohtaa, että meillä oli just se, että me oltiin avattu se ravintola ja sitten sitä kassavirtaa ei ollut ihan hirveästi tullut. Niin tietyllä tavalla sitä kassavirtaa olisi toivonut ja olisi tarvinnut, niin sitten siinä kyllä mietti silleen, että tässäkö tämä oli, tähänkö tämä kautta. Joo, mutta mä muistan siis lockdownista näistä, kun avattiin niitä, niin siinä oli ensin semmoinen, että saatiin pitää johonkin 5 asti. Joo. Ja meillä oli Bardottu silloin, niin vitsi se oli siistiä. Jengi tuli vetää, niin veti keittoa ihan täysillä sitten. Oliko se 12.5, niin veti 12.5 keittoa ihan kunnolla. Ja sitten tuli taas uudestaan se lockdowni siinä. Se oli joku tammi-helmikuu, kun se näin. Sitten siinä oli joku muutama viikko silloin, se oli lyhyempi aika niin kiinni. Sitten avattiin huhtikuussa ja sitten oli saanut nämä vanhemmat ihmiset oli saanut sen niin kuin ensimmäisen rokotuksen. Ja meillä oli sillä tuo Bardossa just, mistä puhuttiin, niin, niin kuin eläkeläiset käytännössä, niin ne oli sitten saanut rokotuksia, ja ne tuli sinne silloin huhtikuun puolivälissä, ja me pidettiin kesäkuuhun asti, oli silloin ne rajoitukset. Ja se oli kanssa joku lounasaika. Jumalauta ne veti. Ne vasta vetikin, ja mä olin sillä, että jes, että nyt on tämmöinen vanhan liiton meininki, mitä kaipaisi vähän nuoremmiltakin, että ei paljon säästelty. Niin, sitä just. Niin, ihan täysin eri, mitä vaikka tällä hetkellä, että nykyään ja sitten alkoholi näin ihan hirveästi silloin loppulaskussa, mutta silloin näkyy. Silloin vedettiin, se oli pienemmät ruokalaskut kuin viinilaskut. Joo. Se oli siistiä. Syötiinkö siinä edes? Niin, kyllä. Ei, mutta mahtavaa. Niin, iso kiitos tästä. Kiitos. Toi oli hyvä loppukaneetti tuohon loppuun. Saatiin vähän ränttiäkin sinne. Kyllä. Nimenomaan kaikille kuuntelijoille ja just nimenomaan ehkä hallitukselle myöskin. Hallitukselle ehdottomasti ja mahtavaa ala, että jos joku miettii tätä ammatikseen, niin tätä on kiva tehdä. Kannattaa olla tarkkana ja
kannattaa tehdä siitä, mistä tykkää. Kyllä. Joo, ja siis alahan on siis koko ajan elävä, äärimmäisen hieno ala. Ja kansainvälinen. Ja kansainvälinen kyllä. nimenomaan. Että kyllä niin kuin, tässäkin päästään aika siistejä juttuja tekemään. Kyllä, jos haluaa. Joka päivä. Just ja 10 vuotta vielä, niin... Niin mitä sä et vastannut siihen? Mä vastasin, että mä oon sen leipomaan. Sä avaat leipomaan, teet kunnolla. Missä sä äijä miettinyt, että sä oot jossain beachillä laskee niin, rahoja? Niin, paljastaan. Asiaa. Joo. Mutta hei, iso kiitos Hans, kun päästään takaisin hommiin. Yes, thanks. Kiitos. Tää oli Pöytä 2. Kiitos kun kuuntelit. Podcastin tarjoaa Table Online, jonka kautta varaat pöydän Suomen kiinnostavimmista ravintoloista, ostat ravintolalahjakortteja sekä löydät parhaat tapahtumat ja tarjoukset. Jos tykkäsit, nappaa podin seurantaa YouTubesta tai Spotifysta, kerro ihmeessä myös sellaiselle kaverille, joka rakastaa hyvää ruokaa tai rehellisiä keskusteluja. Kuullaan seuraavassa jaksossa.